ollaan matkalla Koivusaareen. Niinpä. Moi kaikille! Tää on Ilja. Me ootte minun kanavassa Ilja Matilainen. Tänään me tultiin Koivusaareen etsimässä aareita meidän metallipaljastukselle. Mennään. Nyt pitäisi etsiä aareita. Pitää nyt alkaa mennä vähän hitaammin. Täällä jossain on aareita. Jos täällä tulee jotain arvokasta, voi tulla. Mutta tää pitää toimia. Tulee kovaa. Mitä löytyy? Tää on Koivusaari. Mitä Koivu? Tatteri menee niin nopeasti. Älä vielä. Isi tulee takaisinpäin, niin sit tulet viivojen väliin. Mut tuo on mun alue. No sit sä tiedät, mitkä alueet sä oot käynyt läpi, kun se viivojen väliin. No sit lähdet täältä. Ja sit sun pitää koko viivojen välitä. Muista se asento. Nyt on hyvä. Varmaan täällä on jotain. Ei se löydä mitään. Täällä on jotain aaretta. Jos tulee joku aare, sitten tulee kaivataan se. Viivojen väli kokonaan. Ja tyhjää. Ei oikein tullut mitään. No, mitä siinä otat taas videokuvaa, mitä säkin vetelisit vaikka viivoja? Nyt se on. Isi siinä tarkisti. Nyt se on tossa aika lähellä tuossa alla. Se on kohtalaisen syvä. Joo. Okei. Otapa sinä tää. Isi kaivaa nyt. Katsotaan miten. Pidät vaan sitä nyt siinä sivussa. Tuossa on aare. Ei se pysy pois. Se ottaa vaan se lukeisen kauan. Tossa missä minun juttu on. Tässä on jotain. Tuossa on jotain. Ei ole hyvä. Sitten nostetaan se tuohon sivuun toi hiekka. Ja sitten se pitää katsoa, että nyt sit kokeilla tosta. Paha tossa. Ei oo mitään. Tossa on jotain hyvää. Lopeta. Vähän aikaa. Se naula. Näytä. Me löydettiin naula. Meidän aarre. Se antoi sen. Meidän aarre. No se ei oo aarre, vaan ne naula. Iske jatka. Mä en nyt enää.
se on jotain. Se pitää kaivaa. Joo, siitä toi. Ota vaan lapioina pois. Me löydettiin jotain, katsojat. Löydettiin jotain hyvää. Se pitää kaivaa. Nyt kato, mun pitää olla taas tämän kaivamisen kanssa varovainen, että laitetaan silleen, että me voidaan sit löytääkin se. Jaa. Tää ei ole hyvä aarekaan. Tää on meidän aare. Tää oli kaikki mitä me löydettiin. Heippa. Heippa. Näyteille, mitä tuli? Kaikki. Me laitettiin tästä päälle ja me löydettiin 5 senttiä. Toimii. Me löydettiin se tosta kasasta. No se oli täällä. Ihan oikeesti ei ollut mitään arvokasta. Ei se haita. 5 senttiä on rahaa. Niin, me saatiin rahaa. Oli se arvokkaampaa. No, ei se haita. Tää on meidän. Nyt me käytetään. Nyt me otetaan. Laitetaan mun taskuun. Arvokkaat asiat menee mun taskuun.